Jirko, HP47 kautui tänään 6-0. Äijä paino 3 kaappia. Millä fiiliksellä ottelusta? Joo, hullut fiilikset. Mä tein maalia viimeksi. Mä tein maaliskuussa tai sitten yhden ja sen jälkeen osunut. Ja koko jengi pelasi ihan sairaspeliä niin kuin alusta lähtien. Ja ei mitään, me ollaan tosi tyytyväisiä tähän tulokseen. Joo, äärimmäisen hyvä ottelu äijältä oli. Ja mitkä oli sun niinku salaisuudet? Totta kai 3 maalia kun painaa ja sä sanoit, että ei ole hetkeä sitä maaliin tullut, niin miten sä valmistaudut tämän päivän peliin? Siis oli vaan pelifiilis. Tuli hyvin palloa ja taisi olla aika paljon tilanteita muutenkin ennen noita 3, niin joo, ei ole mitään salaisuuksia oikeastaan. Oliko pelipäivä pasta? Mä soin ulkkariin ja paistoa uunissa perunoita. No tämähän kuulostaa, kyllä kannattaa katsoa, jos haluaa maaleja painaa, niin siinä on hyvä resepti. Mutta sitten vielä viimeisenä, mitkä äijän tavoitteet tämän loppukauden ajan niin kuin itselleen henkilökohtaisesti ja joukkueelle? Auttaa vaan mahdollisimman paljon ja toivottavasti hoidetaan nämä loput pelit. Meillä on hyvä voittoputki tässä, niin hoidetaan loppuun asti nämä matsit. Niin. Se on iso tavoite. Hyvä, kiitoksia sulle, ei muuta kuin onnea voitosta ja nähdään seuraavassa pelissä. Yes, kiitos.